Remo täällä ja tervetuloa seuraavan NHL Bountya, eli tämmönen jätkä kuin Nykou koittaa metsästää multa palkkiota voittamalla hirmuisen boostitiimin. Tämä on järjestyksessä toinen osa, mutta ne osat löytyy vaan kuvauksesta eikä nykyään videon otsikosta niin kuin viime vuonna. Mutta Nykou tulee vastaan tässä Bounty-matsissa ja jätkällä on kokemusta, katsotaanpas. Sieltä näkyy, kuten katsotaan oikeat puolet, sieltä näkyy ykkösdivisioonan mestaruudet 2.7. Seitsenkertainen ykkösdivarin mestari. Noilla statsilla tiimin nimi Samin Salot. Ja tossa on kokonaistilastot. Tämä jatkaa arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti on 59. Elikkä se on semmottia luokkaa, mihin pitää ottaa täysillä. Että vaikka on se hieman pieni, lievä joukkueetu, katsotaan tiimi. Ja se on tässä näin. Vastustaja lähtee Zetterberg, Krejci, Steen. Muut ketjut näkyy tuolla. Palat Tyler Johnson, Kucherov. Elikkä Tampalla mennään. Sillä ketjulla aika vahvasti Okposo, Kessler, Kucur. Ja nopea Atkinson, Helm, Kaborik. Elikkä nopeutta löytyy tältäkin jätkältä siellä hyökkäyskalustossa. Aloittajat 85, 75, 90, 80. Ja pakistossa, oh, Doughty. Onko se nyt vedetty jostain vaikka ostettu saman tien? Mutta näyttää olevan paras pakki täällä. Hedman, Josi Larsson, Fowler. Jack Johnson, vähän enemmän sitä koko pakistossa nyt tällä kertaa kuin sitä nopeutta, mutta kuitenkin, no just silleen se pitää tasapainottaa. Ja kuitenkin se on Movi Johnson, Tyler Johnson ei kuitenkaan saanut päivityksiä, mutta eikä kyllä tuskin saakkaan, vähän heikko kausi Tyler Johnsonilla tässä näin, mutta mäpäs invoan. Ja myöskin vastustaja on sanonut, että voisi ottaa mikin mukaan tähän istuntoon. Kummalle tulee? Koti vai vieras? Onko siellä ketään? Boltsin tiimit kaikkineen päivineen. Paljon sulla näyttää hyökkäyspuolustus? En tiedä kuuluuko. 94-92 oli siellä hyökkäyspuolustus. Koko ero. Sulla oli Bishopin voittoprosentti 72. Ja näin tästä lähtee. Mitä 7-kertainen ykkösdivarin mestari odottaa kenties tätä peliltä? Pomppii. Bishop heti vähän lirutusta siitä kenties. Tää Doughty. Bounty-tiimi. Ootko sä sitä mieltä, että jos mietit, huono tasapaino tilanteessa. Vielä mä koitan tulla täältä näillä ja siellä. Siis toi on kyllä ihme juttu, että se niin kaukaa lähtee sieltä niin. Mut se on kyllä tämmöisellä tiimillä, niin ne ehtii sinne. Se on ihan ihmeä. Bishop on kyllä aivan brutaali. Oli se pakko katsoa, kun se Myersa oli alun perin kyllä mun omastakin mielestä. Omastakin mielestä Myers on, kato se on niin biisti, niin se olisi kyllä hyvä niin kuin ihan tuohon normitiimiinkin. Mutta piti vähän, ja sitten itsekin mietin niiden pakettien kohdalla, kun tein sen lämärisyöttö sieltä. Ja hoi! Tosi itsekin mietin sitten kokoelma pakettien kanssa, kun ei sitä aluksi tullut mitään. Mites nytte? Aikkelin movi. Ja sieltä taas avaus. Lämärisyöttö maali! Niin sulla oli just tommonen solid laatupakisto. Mä katsoin, että sä olit hyökkäissä, sulla oli varsinkin semmosia Helm, Gaborik. Ja sit jo Cam Atkinsonin hutliva, sä oot hyökkäyksessä paljon paremmin, paljon enemmän. Sä oot hyökkäyksessä paljon enemmän niin kuin panostit siihen nopeuteen hyökkäyksessä. Pakeissa sitten enemmän se, enemmän koko, enemmän tätä fyysisyyttä. Mutta kun siellä on se 99 taklaaminen, niin... No. Ei noin maalit vielä, statsit ne kertoo sen totuuden ja ne on aika tasan. Tää peli on kyllä tasottunut vähän enemmän tässä. Ne tuli mun maalit aika silleen lyhyellä aikavälillä siinä. Sehän on vähän niinku, että enemmän siihen voittavaan pelityyliin, NS-voittavaan pelityyliin, kuuluu enemmän just tää R1-X:n käyttö enemmän kuin taklaamista. Mut kun tällä tiimillä tulee niinku automaattisesti niistä taklauksia niinku järkyttävästi. Ja sit se lämärin voima, Shifley, ei ku Shifley, Merperanta sanoo Shifley. Brutaala. Hyvin se kuitenkin sillä aloituksia täällä. Sinällänsä ei ne aloitukset kato, kun pitää vähän kompensoida, että vaikka haluaa sitä kokoa näille pelaajille, niin ei ne aloitukset kuitenkaan mitään huippua oo. Which judge? Pääs läpi oikein! Ja sitten, kun tullut semmonen peli vastaan, missä niinku yhtäkkiä numerot on ollut mulle niinku semmoset ihan järkyttävät. Mut silti mä näen, että siinä vastustajan pelissä on semmosia elementtejä, millä niinku pystyy, että vitsi, kyllä musta tuntuu, että vastustaja olisi kyllä paljon parempaa kuin pystynyt. Sitten se on laittanut mulle pelin jälkeen sitten joskus viesti, että... Niin, no tää oli mun eka peli nyt tässä vähän aikaa, että oli vähän kylmänä, että... Voi se hyvin johtua tommosesta, että... En tiedä miten siinä...
tästä pieni hengästystauko. Ois just tossa ennen kuin tuo eräpäät olisi voinut katsoa noin kentälliset. Se viime vuonna, mä en tiedä katoitko se silloin vielä videoita, mutta viime vuonna se boostienkin, mikä mulla silloin oli haasteessa, niin se vähän kusi, kun siellä oli näitä jätkiä, joilla oli jotkut 7-5 kunnot. Ne ei pysynyt oikein perässä siellä. Jaap Jukstad. Toi on huono juttu noissa läppiajoissa, että ne on niin nopeita, että ei sinne hies veiva. Kyllä säkin osaat heittää tommosia puolenvaihtoja. Sitten tuli hyvä paikkakin vielä. No niin. No siis noi taklaukset, siis noista on kaikki tyyli 85 taklaukset. Ne on kaikki jotain bottitaklauksia. Siis se maila, kato kun se mailan pituus täällä maailma. Kyllä sun kiekohallinta näyttää sulavalta, sulla on siinä hyvä hyökkäys oli aika ollut täällä. Ja taas mä en painanut äärykkästä. Siinä oli Jukstad edes juttelemaan. Tossakin niinku, siksi yleensä treenataan, että sitten toimisi pelissäkin, mutta siis tossakin silleen, kun ne paikat tulee vaan niin nopeesti. Ne paikat tulee niin nopeesti, että sit jos ei osaakaan sitten hyödyntää niitä just sillä tavalla, mistä siitä peli on ohjelmoitu silleen, että siitä tulee just maali, jos tekee just näin. Niin sitten, ei sit tukkaan. Ja takapäin taklaus. Ai tossa vika minuuttia, nää höpinät tässä, että olis nyt jotain ehkä semmos juttu, mutta GG. Kyllä se ykkösdivarin mestareitakin vastaan näyttää aika mahdottomalta. Siis se osumatarkkuus näille jätkille. Se nähtiin. Tän takia tästä on se 20 tonnia. Koska siis kattokaa nyt. Hyökkäys oli aika tasan. 21 taklausta, josta tuskin mikään oli mun oikeesti tekemä. Aloitusvoitot 16-7. En tiedä miksi siinä, mutta... Laukaukset. 99 puolustustietoisuudet kaikilla. Ei saa laukaisupaikkoja. No. Tää oli sitten sitä karurealismia taas. Mut kunnia jätkälle. Oli kuitenkin 7-kertainen ykkösdivarin mestari vastassa siltä pohjalta. Ja tää oli Bounty Matsi. Ja vastassa oli Nike Ho. Ja poistumme paikalta. Kiitos näkemiin tältä erää. Ei tarvii sanoa vastustajalle, että pistäisi jotain myyntiin, koska... Niinpä niin. Ja nyt voisi X:ää. Ai nyt se tuli vasta. Vähän hitaalla tahdella, mutta kuitenkin. Näkemiin.